sinne Philippe Provorov. Rataviisilykset Lassi Ohre. Ratakuusilti Tampereen Kalle Pyykkönen. Provorov keskirralla toisen hinnen lähden nopein. Kimmotiin jo vähän mahdollisuuden ja puolta siellä. Nopeimman roolalla mitä tekee sitten Ohkonen. Ohkonen lähtee viidosalla tuon Tykin suusta. Musta Seityksen lakki päässään. Ohkonen tulee sieltä mustia ajatuksia kylmäen ja ottaa tästä nyt voiton. Janoa voittaa